alkoi editointiohjelman asentaminen uudelleen. Laitteiston päivitystä nimittäin tässä vielä tuli sorruttua HPC, mutta uskoisin, että tämä on ihan pätevä vehe, ainakin tehoja riittää enemmän kuin entisessä. Tässä on 16 gigaa rammia ja 2 terää on ihan vaan ihan mihin tahan käyttöön. Kova levytila ja 256 gigaa vielä tuota sitä supernoppeita dataa hässäkkätä, niin tuota odotukset on korkealla. Toivottavasti tällä alkaisi videot taas menemään paremmin eteenpäin. Tuo entinen kone on tässä laatikossa, siitä alkoi sanomaan kovaa levyä ja varmaan emolevykin itsensä irti, niin se on siellä menossa. En poistoa, mutta tutkittavaksi voisiko sille jotain vielä tehdä, mutta nyt on tämmönen. Uskotaan tähän merkkiin vielä parempilaatuisia videoita ja parempilaatuista editointia odotellessa.